Sikanatit noin maisemat tuolla. Oho. Kato nyt pilli. Joo. No menee tolleen niinku. Zooma tohon. Tuota naamurin kanssa. Tuollahan kello muuten. Me ei täällä kuitenkaan mene. Ihan samalla. Helvetti, tää on painaa. Tää on kova. Kato kova. Joo, tää ottaa jo. Tää oikeesti on jotain. Onks se mitä? Auki täällä on. Ihan varma. Helvetti tää kyllä. Mitä helvettiä? Voi helvetti! Missä sä oot?